Rauhan tervehdys Jeesukselta Kristukselta, meidän Herraltamme ja Pelastajaltamme. Tämä on nyt monta päivää kanssa tämä puolustajan Pyhän Hengen kautta laskettu, että puhua tästä peroista, ilmestyskirjan perosta, tästä 2 perosta. Se on kyllä paljon laaja asia, niin kuin kaikki muukin. Mutta käydään nyt vähän läpi sitä puolustajan Pyhän Hengen johtaman ja Jeesuksen nimessä ja veressä. No se on ilmestyskirjan 13 luku ja 1. jae. Ja minä näin pedon nousevan merestä, sillä oli 10 sarvea, 7 päätä ja sarvissa 10 kruunua ja sen päähin oli kirjoitettu pilkkaavia nimiä. No, tämähän on vanhan liiton peto. Tämä on vanha liitto. Ja 10 kruunua, se on 10 käskyä. Se on laki. Ja kun se on peto nousee merestä, meri tarkoittaa jotakin kansaa, Israelin kansaa. Se nousi siitä se peto. Ja se peto teki yllättävää kyllä. Tässä on taas tämä liha. Sehän laskettiin kaikki järkehen. Kaikki piti tehdä niin kuin käskyjen mukaan ja säädöksien ja määräyksien mukaan, mutta niitähän rikottiin. Ja aina kun ne kääntyy pois Jumalan suunnitelmasta ja kääntivät selän Jumalalle, niin Jumala lähetti aina tämän voimakkaan kansan ja ne orjutettiin tietyksi ajaksi niin kauan, että kääntymys tapahtui taas Jumalan puoleen. Tätähän oli koko vanhan liiton. Ja tämä peto teki niitä lihan kautta niitä tekoja justi. Kaikenmoista, mitä lihahan kuuluu. Ja sille annettiin tämä 7. jae. Sillä annettiin valta käydä sotaa pyhiä vastaan ja voittaa heidät. Ja sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat, kansat, kielet, kansanheimot. Sillä kaikki maan päällä asuvat kumartavat sitä jokainen, jonka nimi ei ole kirjoitettu teurastetun karitsan elämänkirjaan Hamaasta maailman perustamisesta. No, tässä puhutaan taas rististä. Tässäkin pitää olla tässäkin asiassa risti. Teurastetun karitsan kirja, jonka nimi on kirjastettu teurastetun karitsan elämänkirjan Hamaan maailman perustamisesta. On perustamisesta asti jo määrätty, kenenkä nimi menee teurastetun karitsan kirjaan. Ketkä saavat lihan viedä ristille. Ja Jeesus lunastaa verellänsä synnin ja kuoleman laista eli vanhasta liitosta. No sitten tämä 11 jae. Ja minä näin toisen pedon nousevan maasta. No kuinka se nyt tämä peto nousee maasta? No se kun täällä ei ole nyt sitä Jumalan kansaa täällä maailmassa. Koska tämähän vanha peto, se koki kuolinisku ristillä. Jeesus vei sen lihan ristille, niin se sai siinä sen kuolinisku ja vuodatti verensä maahan. Tuli hengenliitto. No silloin se ei voinutkaan tämä peto enää tehdäkään niitä tekojansa sen lihan kautta. Niin sen takia se oli se kuolinisku, se risti, Jeesuksen lunastustyö ja se ristin työ. Se on se kuolinisku tälle ensimmäiselle pedolle, mutta sehän virkos
Se virkua tässä Uudessa liitossa nyt. Sen takia se on nouseva maasta. Se nousee vaikka mistä. Sen takia se on maasta, kun evankeliumi tuli kaikille kansoille, koko maailmaan evankeliumi. Se vapautettiin, kun purettiin se vanha liitto, minkä Jumala teki Israelin kansan kanssa. Se oli se merestä nouseva peto, joka siellä teki tehtävänsä. Nyt nousee maasta. Ja silloin oli 2 sarvea niin kuin karitsan sarvet. Niin se kuvaa sitä, että se on hyvin jäljitelty niin kuin Jeesuksen Kristuksen tietä. Koska se menee hengessä nyt tänä päivänä. Niin se silloin 2 sarvea niin kuin karitsan sarvet ja se puhui niin kuin lohikäärme. Se rupeaa puhumaan justiin samalla lailla lihallisuutta tässä Uudessakin liitossa, vaikka ollaan hengen liitossa. Koska se lihallisuus nousee koko ajan. Niin tämä peto nousee ja se rupeaa puhumaan niin kuin tämä vanhan liiton puhui niin kuin lohikäärme. Ja se käyttää kaiken ensimmäisen pedon valtaa sen nähden. Saattaa maan ja siinä asuvaiset kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä jonka kuolinhaava parani. No, tämä on just niin kuin lihallisuus nousee. Ja siinä mennään niin kuin vanhan liiton mukaan, niin kuin tänä päivänä on sanottu. Lihallisesti. Kaikki on näkyvää. Kaikki käännetään näkyväksi. Että niin ei uskota niin kuin millään lailla sitä näkymätöntä, koska nyt ollaan hengenliitossa. Mutta sitä ei, kun tämä peto, joka nousee maasta, se kääntää sen. Se rupeaa puhumaan niin kuin se vanha. Niin kuin se ensimmäinen peto. Sitten mennään ilmestyskirja 16 lukuun ja 13 ja 14 jakeet. Minä näin lohikäärmeen suusta ja pedon suusta ja väärän profeetan suusta lähtevän 3 saastaista henkeä sammakon muotoista. No, tällaiset lähtöö nyt. Ja nämä väärä profeetan suusta lähtevät. Ja 14 jae. Sillä ne ovat riivaajien henkeä, jotka tekevät ihmeitä. No, nyt tuon taas näihin ihmeisiin. Sillä ne ovat riivaajan henkeä, jotka tekevät ihmeitä. Ne lähtevät koko maan piirin kuningasten luo kokoamaan heitä sotaa Jumalaa ja kaikkivaltiasta suurena päivänä. No, tässä on nyt justiin, että ne lähtevät koko maapiirin kuningasten luo. Ne menee niiden johtajien luo. Sieltä ne johtaa. Nämä henget. Ja se mennään lihan kautta. Koska kun on väärä profeetta, niin siinä on väärä henki. Siinä on tämä riivaajien henki. Se menee. Ja ne tekevät ihmeitä. Ja ne on siellä kuningasten luo, eli päättäjien tykönä. Sieltä ne johtaa. Ja sieltä ne kokoaa sen sotahan, että Jumalaa vastaan. Ja sehän näkyy sillä, että kun on justiin se totuus on vääryyden vallassa. Se vääryys on niin kuin sitä totuutta ja totuus on vääryyttä. No, mennään Matteuksen 24 jakeen. 11 ja 12 jakeet.
Monta väärää profeettaa nousee ja he eksyttävät monta. Tässäkin varoitetaan. Monta väärää profeettaa. Ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useampien rakkaus. Rakkaus totuuteen, se kylmenee. Sen takia se tuo, uskotaan se vääryys, että se on sitä totuutta. Totuus on vääryyttä, niin sen takia se rakkaus kylmenee. Ei rakastetakaan enää totuutta. Se on hyvin nähtävissä tänäkin päivänä. Ja monta väärää profeettaa nousee. Ja he eksyttävät monta. No mennään Matteuksen 24 luku, 23 ja 24 jakeet. Jos silloin joku sanoo teille, katso täällä on Kristus tai tuolla on, niin älkää uskoko. No, pidetäänkö tätä minä tänä päivänä? Ja se on 24 jae. Sillä vääriä kristuksia, vääriä profeettoja nousee ja he tekevät suuria tunnustekoja ihmeitä niin, että eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. No, tässä on taas nämä tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä niin, että eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. No, nämä on niitä henkiä, riivaajien henkiä. Nämähän menee näiden johtajien luo. Kuningasten luo sanottiin tuo toisessa paikassa. Ja jokainen voi sitten, että mikä on kuningas, mikä on johto. Tähän ei suhtauduta niin vakavasti kuin tähän pitäisi, tähän lihallisuuteen. Koska se peto nousee sillä lihallisuudella. Ja se nousee sotahan. Siihen tuo niitä vääriä profeettoja. No mennään Matteus 7 ja 15. Kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteista, mutta sisältä ovat raatelevia susia. Tämäkin on yllättävä, tätä esiintyy. Monta väärää profeettaa, kun on heitä ojentanut ristiinnaulitulla Jeesuksella, Kristuksella, niin ne on suostuttelevilla puheilla. Ne puhuvat rakkaudesta ja kaikesta. Ja sillä ne menevät. Se menee siihen Iisabelin henkeen. Hienoja puheita ja hienosti sommiteltuja sanoja on paljon tullut. Ne puhuvat, että rakas sitä ja rakas tätä. Mutta ne ovatkin raatelevia susia. Kun niitä hetken aikaa kuuntelee ja julistaa heille totuutta, ristiinnaulittua Jeesusta Kristusta. Ja liha pitää olla ristillä, niin kyllä se susi sieltä löytyy lopuksi. Tai sitten ne menee hiljaiseksi ja ottavat toisen uhrin. Mutta tämä on ikävää kyllä. Mutta tämä on tätä totta. Se on justiin, että kun tänä päivänä ei uskota, kun kaikki pitää olla näkyvää. Suuria ihmeitä ja tunnustekoja tekevät väärät profeetat. Ja he viihtyvät kuningasten luona. Niin. Mutta tämä oli tämän sanoma. Tämähän on hyvin laaja, tätä pitäisi laajemmin, mutta niin kuin esimerkiksi se peron merkkikin, niin sehän on tuotu näkyväksi. Mutta se onkin henki. Se on tuo riivaaja henki. Ja se tuo noiden väärien profeettojen kautta.
ihmeiden ja merkkien ja tunnustekoja ja kaikkien niiden. Just niin kuin ne tuo lammasten vaatteista. Ne on hienoja sanoja. Ne vetoaa tunteisiin. Hyvin pitkälti tunteisiin. Ja tunteethan lihassa. Ja sitten kun ne menee niiden tunteiden mukaan ja juoksuu sen tunteiden mukaan, niiden väärien profeettojen ja sen pedon ja sen lohikäärmeen vaikutuksesta. Hyvin paljon se tapahtuu taivaasta, se merkittäminenkin. Ja se tapahtuu hengessä. Ja tuossa sanottiin, että teurastetun karitsan kirja. Millä sinne saa nimensä? No sen saa se lihan ristille viemisellä. Jeesus lunastaa verellänsä. Synnin ja kuoleman laista, niin kuin sanoinkin jo. Mutta kiitos, että tämä antaa valoa, jottei nyt niin mennä niiden väärien kristuksien, väärien profeettojen eksytykseen. Jotta uskokaa. Sehän sanotaan täällä ensimmäinen käsky, että kattokaa vain, jottei kukaan saa teitä eksytettyä. Suuri rukous on Jumalalle, jotta ei eksyisi monikaan, mutta huolestuttava vain on, jotta ei muuta kuin lihallisesti järjellä päätellä, joo, mä ainakin ja mä ainakin, mä. Mutta voi, huolestuttavan katsoa tätä, mutta kiitos Jumalalle, että joku kavahtaisi ja menisi ristin juurelle ja anoo sisältä, että en tahdo olla tuossa joukossa. Mennä sen leirin ulkopuolelle, vääryyden leirin ulkopuolelle, josta voi löytää Jeesuksen Kristuksen ja sekin ristiin naulittu. Niin kuin Paavali sanoo, en tunne mitään muuta kuin ristiin naulitun Jeesuksen Kristuksen. Sehän sanoo sen, kun se meni lihalliseen seurakuntaan. Se ei tuntenut mitään muuta. Ja se tunti vain sen puolustajan Pyhän Hengen kautta niitä, jotka ottivat sen totuuden vasta. Mutta moniko ottaa totuuden vasta. Siinähän on just, että rakkaus kylmenee. Rakkaus kylmenee totuuteen ja sen vastaanottamiseen. Mutta kiitos Jumalalle, jota Jumala tekee. Ja monien anomus kuultaisin taivaassa Jeesuksen nimessä ja veressä. Puolustajas Pyhässä hengessä ja totuudessa sananmukaisesti, joka on Isän tahto. Aamen.